Hello! Mä oon nyt täällä kameran takana, varjo näkyy tästä hienosti, mutta tänään mä ajattelin näyttää teille miten tehdään meksikolaiset, eli meksikolaiset suitset kautta turparemmi. Sori, mun ääni on vähän kähänä, mutta on aika aamu. Ja tosiaan tähän tarvitset hevosen tai hevosen mitat. Okei, onnistui se sittenkin, mutta 2 pientä rengasta. Mä teen leukaremmin, eli 2 solkia. Mä käytän yksipuolisia solkia. Lanka ja neula tai sitten ompelukone tai kuumaliima. Mä itse tykkään käyttää kuumaliimaa, koska on nopea tapa, että se kuivaa tosi nopeasti. Ja mä tykkään muutenkin, miltä se näyttää. Terävät hyvät sakset. Kuolaimet, koska nämä on meksikolaiset, ne on kuolaimellisia, niitä ei voi tehdä kuolaimettomiksi. Tarvitaan kuolaimet ja S:llä mä käytän norminiveliä Fimolla ja näin mitenkään olivina on ihan peruskuolaimet, mitä näkee eniten. Sitten mulla on tää meksikolaisen keskipala valmiina tehty. Mut se on vaan vähän tettykangasta, että niinku omellaan hyvät puolet sisälle päin ja käännetään se toisinpäin ja laitetaan reikä kiinni. Ja sit siinä on pieni tommonen nahkanen osa. Täällä on aika huono valaistus nyt, sori, mut sit siinä on 4 lovea tohon tyyliin. Noin. Sit se on tämmönen. Tähän voi siis käyttää vaikka niin kuin pehmusteeksi vaikka fliisiä tai jotain muuta karvakangasta tai jotain, tai ei yhtään mitään, mutta mä tykkään tosta niitä tettynä. Tää on oikean kokoinen S:lle mun mielestä. Elikkä miten mä tykkään sen mittaan niin se on niinku tähän, että se pystyy, se pystyy peittämään tän silmän. Silloin se on hyvän kokoinen mun mielestä. Ja joo. Tosiaan kun mun pitää tarkentaa, niin mun joutuu lopettaa kuvaushetkeksi. Sitten sä tarvitset tähän myös suikaleita nahkaa. Tämmönen pieni pätkä ei riitä, sit pitää olla aika paljon, mutta se on tuolla sivulla. Ja mä käytän ihan mustaa, joka on toiselta puolelta harmaata. Täällä ei näe, koska valaistus. No joo. Ja mä en tosiaan näytä mitään nahanleikkuuta tai mitään, että mä näytän, että mä oon tästä tää kokoamisen ekaksi. Näytäs vähän kauemmas. Noin. Pysy kamera. Ja tosiaan sori tästä laadusta ja näistä reunoista, mutta tää ainutkamera pystyy ottaa kunnolla videota. Ja sillain. Tosiaan nyt tää kuumaliapysty on lämmennyt, niin otetaan täältä joku sopiva nahkapalanen ja mä en tosiaan laita tähän mitään solkia tai mitään tähän kuolaimeen, koska mä tiedän, että tarvitsee vaihtaa tai mitään, niin mä en laita, mut jos on sellainen hyvä, esimerkiksi sulla on kanget ja välillä sä tarvitset vaikka norminiveliä esim. Esteille, niin kannattaa laittaa sen solkin, mut sitä mä valitettavasti nyt näytän. Elikkä se nahka suikale, mikä sulla on, tää on tää mun nahan nurjapuoli. Elikkä pistän sitä täältä renkaasta läpi. Ja sit vähän lyhennetään näin, ja sitten heitetään tämmönen häntä. Ja sitten taitaan näin. Heitään sitten korontaksi. Näin. Sitten käännetään tää tälleen. Sitten pistään tonne pikku pisteliimaan. Technical difficulties. Noniin. Ja tohon ei kannata sit hirveästi koskea, se saattaa olla kuuma. Ja sit kansi ottaa joku tosi jääkylmä vesikulhoosin ja laittaa sormen hetkeksi sinne. Ja sit sä voit ehkä pyyhkästä jotain tällaisia ylimääräisiä tästä. Näin. Mut mä oon niin tottunut tähän lavautua suoraan. Ei oo hyvä idea, tiedän. Näin. Elikkä nyt se on siinä niin. Noin. Vähän nyt pitää kuolain. Näin.
nyt se on siinä kiinni. Sitten laitan täältä korvien takaa, katot siihen harjan väliseen käännetään ympäri. Näin. Ja sitten mä teen näin näette. Elikkä sitten täällä, jos et saa mitään tätä, niin täältä jos oot tosi paljon ylimääräistä, eli meitä ei ole todellakaan näin pitkään. Niin laitetaan se samalla lailla täältä ja leikataan ylimääräinen pois. Näillä meidän saksilla nyt piti olla. Se on täällä. Touhaan kaikkea täällä kameran toisella puolella. Sitten, hieman zoom. Sitten kun se on siellä, se saa olla semikireen, mutta ei liian kireen. Halutaan, että ne on niinku... Niin tää kuva on ihan liian pitkä. Mut mä en nyt välitä. Eli näin. Sitten leikataan ylimääräinen pois, eli otan tuohon häntä. Laitan tän ahkavalla talteen, me saadaan tarvita sitä myöhemmin. Ja sit katsotaan, että kuolainen keskellä. Otetaan tää häntä ja törpätään sinne vähän liimaa. Tai ommellaan sekin. Sitten mä katkasin tän motniin. Elikkä pistän tää täällä läpitte. Näin, ja otetaan sitä täältä heposelta pois, elikkä otetaan täältä korvin takaa ja vähän kuolaisuutta. Au. Tätä sitten tuolla kuumaliinalla. Näin. Haukkeita. Eli tällä. Sitten törpätään tällä liimaa tonne välikköön. Kas näin. Sori nää kaikki äänet. No, sori. Mä en koko ajan pysty näyttää kameralle valitettavasti, koska mä poltan mun sormet ilmeisesti silloin. Koska mä en paljon näe mitä mä teen. Ja silleen niin valitan. Ja mun sormet tulee kipeäksi. Näin. Elikkä sit se pitäis näyttää jotakuinkin täältä. Elikkä tossa roikkuu nuo. Kuolen nyt sen täältäkin jälleen. Ja sitten se laitetaan tuolle hevoselle. Eli no voi kun kaikki vaan kaatuu. Niin. Elikkä pistään tämä kuolaan tänne suuhun. Työnnetään sitä syvälle, minne se kuuluu. Ja laitetaan se korvien takaa. Noin. Se pitäisi näyttää nyt sitten tuolta. Elikkä tuommoinen. Kumpikin puolet samanlainen. Tää video on just maailman mahtavin, koska no nää mun höskät on aika hienoja, teen tosi paljon täällä toinen takana, koska mä en todellakaan mahdu tekemään kaikkea tossa kameran edessä. Silleen. Sitten seuraava osio ois mun mielestä se turpahihna. Elikkä otetaan täältä nahkasuikale. Tämmönen. Ja sitten katsotaan, että se olisi jossain tämä loppu kuolainrenkaan kohdassa kummaltakin puolelta. Sitten se on niin mulla ei oo ihan niin pitkä, eikä mun joutuu leikata uusi. Elikkä tähän päälle vaan mitataan. Näin. Elikkä näin tuo menee tuolta ja tuo menee tuolta. Elikkä leikataan se sitten sen pituisetkin. Näin, ehkä tämä. Sitten laitetaan kumpaankin päähän rengas, niin kuin näytin tällä aiemmin. Elikkä liivataan samalla lailla kuin nuo kuolainrenkaat, niin tommonen rengas tuohon noin. Törpätään liimaa ja painetaan näin yhteen. Kas tälleen. Näin. Se pysyy siinä. Kopi. Niin, se pysyy siinä. Pysy liiva pystyssä. Kiitos. Eli näin. Tälle. Sitten on tää toinen pää. Eli tämä pää. Niin sama juttu. Sinne. Eli tää rengas. Pistään läpi. Ja kattokaa, että se on niinku näin. Se on nyt suora. Että se on näin. Ettei se vaikka ole tällä lailla. Koska sit se on erilainen ja sit se näyttää hassulta ainakin mun mielestä. Mä tykkään, kun se on samanlainen kummaltakin puolelta. Eli liimataan se kiinni.
tämähän on vaan mun tapa tehdä meksikolaiset. Ja ei todellakaan ole pakko tehdä näin. Tai samoilla materiaaleilla tai jotain. Te voitte tehdä omiakin keksintöjä silleen, että tää on vaan mun tapa tehdä nämä. Ja mä yritän tehdä ne samantyyppisiksi kuin oikeilla hevosilla. Eikä nyt ne on liimattu. Näin ne kierreillä. Noin. Tuommoinen pala. Sitten laitetaan se tänne. Voi kun ei. Voi kun kaikki kaatuu. Elikkä laitetaan se tänne. Tosiaan, että se menee täältä. Näin, takas tänne. Tää on tosi vaikea näyttää oikeesti. Eihän tää nyt onnistu. Mä yritän oikeesti parhaani opettaa tää, mutta tää on niin vaikea. Niin kuin näyttää. Sitten leikataan tästä kohtaa suurin piirtein. Eli otetaan nämä sateet ja leikataan. Niin kuin mä jokaisen tietää. Vielä leikataan. Ja samalla lailla kuin tuossa toisessa soljassa, niin tehdään tänne tämmöinen. Eiku anteeksi, ei. Aivopieru, kun siis unohtin se kannus. Eli tänne puolelle tehtiin tämä. Tälleen. Ja tänne puolelle tehtiin nämä solkireijät. Eli noin. Noin. Tein 3. Joo. Sitten me käännetään tämä toisinpäin. Täällä on tää meidän rengas. No silloin laitettiin. Niin siihen liimataan kiinni tämmöinen nahka. Au. Siis mä oon oikeesti tosi varovainen. Joo, sarkasmia mä oikeesti joo. Näin. Sitten täällä on tää palanen. Niin se pitäisi saada menee tuolta loveista samalla lailla. Niin mäpä otan tän pois täältä hevoselta päästä, koska se on paljon helpompaa näyttää ja muutenkin tehdä. Ja otan tän kuolainasion tästä pois, eikä tässä on enää tää turparemmi, elikkä tää, missä on nää pikkurenkaat. Tää on nyt ihan solmussa. Näin. Ja pistetään tämä täältä. Täällä on vielä 2 lopia. Pistän se sieltä läpi. Sillä ei ole väliä miten se on siellä sisällä, meneekö sen toisen päältä vai meneekö toisen alta. Tälleen. Sitten on se. Noin. Tälleen. Noin. Sitten mä pistän tälle hepalle päälle. Tää turparemmi-osio. Tää on helpompi tehdä. Elikkä näin. Eikä tässä kuolainasio ollenkaan. Joo, sit kiristetään tätä näitä, et se tulisi näin tähän. Käännetään hevonen. Ja sitten tänne laitetaan solki. Elikkä laitetaan se solki täältä. Noin. Ja sillä niin kuin se oli toisessakin, niin laitan tän täältä. Ja tosiaan mä yritän sanoa tän erittäin selvästi. Ja mä toistan tosi paljon asioita, koska ettei tulisi sit niinku kyselemistä tai mitään. Tää saattaa ärsyttävän kuulosta, kun mä toistelen koko ajan, mutta sitten tietysti, no miten toi laitetaan tai onko tossa jotain erilaista tai jotain. Kamerati. Täältä. Eli sitten vaan hienosäätöjä, eli pistään tänne sellaisia varalenkkejä. Niitä mä en nyt aio näyttää, miten mä sen teen, se on niin helppo juttu. Jos ei olisi pakko tehdä, niin... Tää video oli tässä. Sori, jos tää oli vähän huonolaatuinen tai huono ääni tai muuten vaan monimutkainen tai pitkästyttävä tai jotain. Niin tää on tosi vaikea tehdä, koska mulla on tässä pieni tila, missä mun pitää näyttää koko ajan kaikki mitä mä teen. Ja tää saattaa olla epäselvä. Mutta mä nyt sentään yritin niin kuin mahdollisimman hyvin selittää. Tää on vaan tosi vaikea selittää ainakin mulle. Ja
jos tän saisi tehdä istualtaan tai seisaltaan tai helpompaa, mutta kun joutuu istua lattialla, tää on niin vaikea mun mielestä tehdä. Mut joo, sitten kun se on tässä vaiheessa, voit laittaa sen hevosen päälle, niin kuin se oli, ennen kuin se otettiin pois. Ja laitan ohjat kiinni ja voi mennä ratsastamaan. Toivottavasti tykkäsitte, vaikka tää olikin ehkä vähän huono. Ja jos tykkäsitte, niin laittakaa ihmeessä peukku ylös. Ja jos haluaa, voitte tilata, ei ole mitenkään pakko, että jos tuntuu siltä, niin siitä vaan. En pakota millään lailla. Ja se olisi tällä kertaa. Hei hei!